La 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 la. Mitä noin? Se on tosi. On taas vähän lumista. Mitä? Tää menisi gönnyymään tänne yli. Tuli tuota tarkoitus, että minä... Tuota... Tuota tuo. Tää tuo. Perkele. Ei lähde näppösille. Lähtöä. Oli minulla tuossa piihi matkas. Niin. Joo. Oh. Oho. Tuo. Tämä päävirta kytki. Kytki. Systeemi oli tarkoitus. Tarkoitus viritellä tuohon. Ennen kuin rupeaa mitään isompi. On missä vanahossa tuota. Ja miten ne nuo virtasysteemit oikein toimii? Tämä on se. Tämä on vähän pitää. Varmaan joku vähän se ehkä sitten varsit oikkoon noita peltilöisiä. Katsotaan, tuohi on. Tuossa on jo puolustettu. Kato, veri. Etu puolustettu. Tiristä nyt tuota. Noita hydraulilätkuja. Putki. Annapa kiinni. Muistaa ollessa. Tuota niin. Nyt ei ole kyllä ihan oikein. Avaa nyt vaan. Ei tässä nyt mitään. Onko se mennyt kiinni? No niitä se tuli. Ei oo. Ei oo, se on muuten vaan. Vielä. No niin. Kata tuossa. Tuo. Hyvä. Se on Pohjolan liike. Mistä välistähän minä olen? Perhe. Mitäkö minä olen? Ei minä tästä sovittaa, kun että... Kappurat leikkuut. Ei se mitään. Se on noustavat. Näin. Mitä? No. Ei se mitään sitten nousisi. No.
Na gut. Ja. Sitten. Sitten. Tälle. Oi, raatanaita. Niin. Tämmönen ajatus tässä on. Perskele. Se on, missä? Se on tuu. Tässä pitää tehdä vähän tuota. Missä se on se viisa? Viisasten kivi. Olisiko se, jos on tämä. Tämä sijoittais näin ja tärkeä se on. Tässä on vähän nyt aarasta. Mikäs? Kyllähän tuota kärsii tuosta muovin tehdä ja kyllähän se on. Pystyykö tätä sitten? Pystyy sitä vähän ehkä. Tuonne pitäisi tulla. Se sanoo. Se sanoo olla tietysti vaikka. Tietysti se siellä. Noin. Sitten se mitäs. Sehän kyllä helpottaa tosi hirveästi. Pystyykö tuota. Tuota mitä? Mikä sitä perkelettä kääntämään? Joo. Pidetään pikku tauko. Jyrsin terällä yritän kasvattaa tuota. Tuo pitäisi. Hetkinen. Tuossa on se. Otetaanpa nuo pois. Mennään tuohon. Nyt tuolla jyrsin terällä. Terällä tuota perkele. Yrittää jatuttaa. Ei paljon tarvitse. Ei tarvitse paljon ennen. Kyllä se sitten. Otetaanpa tuosta. Tuosta niin. Kyllä se siitä tuli. Tuohon se nyt rupeaa voit sijautumaan. Tuo pitäisi sitten. Kyllä se voisi olla ehkä joten noin. Missä muuten? Katsotaanpa nyt tuo. Perkele. Tuona ei parane panna paskaa. No niin, nyt se olisi niinku se eteenpäin.
eteenpäin tuota, oot niinku eteenpäin menossa. Oot alaspäin, niin se olis pois. Joo. Kyllä tuo vaikuttais hyvältä. No. Eipä sinne ootkin. No. No ei. No joo. Joo, kymppi olis tuos. Tuossa olis tuo. Mitäs? Tässä on. Otettua tuosta vai? Jaa, perkele. Se yrittää tuo toinen vielä ottaa irti kun arvatkoa miksi. Että varmasti arvoa. Ja tuota. Se on tuota tuo vanhuus, kun se tullaan, eikö? Ei vaan asuin tässä on vähän semmoista kiireistä tämä homma. Eihän se nyt lähekään. Eihän se sitten lähekään jo. Tuosta tuo ja rikkaa. Oho. Pikku hiljaa. Joo. Nyt se syy selvisi. Se on. Syy selvisi. Se on tuo moottori. Perskele. No niin. Se syyhän oli tota. Se oli tämän työkalu jäi pois tuosta. Annapa nyt tuo tuohon ja sitten pitää panna tuota lämmittäjä. Sitten pitää panna tuota tuohon. No niin, siitä se on hyvä. Oh, jes. Joo. Kyllähän tässä ähryn kerii. Käypä palovia. Onhan sitä pikkusen kuin tuota pakkasta. Tätä se. Toista pitää astetta olla. Pelkänen se vähän ottaa tuota näppösinkin sitten. Olipa kiinnittäri. Kiinni, että se ei kipiin. Sitten tuo. Oi.
Tuohon vastaan jonkun väliin, mutta ei. Joo. Vielä olisi yksi juttu. Se olisi tuo. Arunkenen kirjat. Joo. Ei tämä paha paikka ole, mutta tätä. Onhan se oma ääni. No. Täällä on jotain jo. Joo, sieltä on tänne on. No joo. Hoho. Mennäpä nyt tuosta muita tuohon. Missä? Pari alaan. Tuossa. Oliko mulla enemmän kuin? Ei vissi. Tää se on semmonen nyt on. Miks on? Toinen kinta. Ei. Kukaan ei poistu ennen kuin löytyy kintas. No niin. Nytkö vasta? Katsotaan vaan, mistä tupsahtaa savu. No ei mistä. No nyt on perstana viralla. Tämä tötterö. Minä en tiedä tämmöstä tötteröä. Se on tuolta. Se on tuolta tuota. Tuolta se mennä. Mä oon tuon tötterön jätte tässä vaiheessa tötterössäni. Vaan tuonne. Onkaan siinä jotain varmaa olovinna. Tuohi on niin. Tuossa se putsari on tuo. Tuo varmasti oikein. Se ei pitä. Kahta tässä, mutta eihän tässä kaikkia kerkki, ei. Joo, tuona kautta vesakkoja. Tuo otetaan tuolta jää. Annapa nuo työkalut taskuja. Joo. Siellähän se on. Se on kuulisin. Ihan asia. Joo, että se. Siihen ei ota mikään kiinni. Hyvä.
Pihtillä vähän murjasta. Noin. Tuosta pitäisi kenttää toiseen suuntaan ja tuosta toiseen. Mutta en mä tee kun tuon toiseen. Se nyt. Jopa se tälle päivälle riittää. Tässä tuota... Niin, se pitäisi ruveta tuo... Tuo. Tankkihomma. Tankkihomma ruveta. Ei siltä tipu polttoaine. Ei. Joo. Joo, niin se. Niin se on se, niin se ei se ole. Tuossa tuli. Ei, joo. Tuostahan se pystyy irrottamaan. Ja minä nyt lähden kahville ja on se kyllä komia ili. Oo. Hyvä tehdä remppahomma. Kyllä. Rajamiehet ai. Varmaan tuota heillä on töitä sitten. Joo.